Tervehdys. Minä olen Tapani Suni, Jukan vanha ystävä ja tuntenut Jukan jo monilta vuosilta. Itse olen ollut Jukan tukijoukoissa kaikissa vaaleissa ja tälläkin kertaa tulen häntä äänestämään. Suomen talous on sillassa ja Arkadianmäelle tarvitaan ihmisiä, jotka tietävät ja tuntevat talouden lainalaisuudet. Jukka on itse pitkään toiminut menestyksellisesti yrittäjänä ja näitä ihmisiä me tarvitsemme sinne. Jukan läpimeno saattaa vaikuttaa varmalta, mutta me tarvitsemme paljon ääniä, koska äänimäärä lopulta ratkaisee myös sen, minkälaisiin vastuisiin Jukka sitten jatkossa eduskunnassa saadaan. Äänestä sinäkin Jukkaa.